Olepa hyvä, Satu. Kiitos Tuovi ja kiitos kun kutsuit minut tänne puhumaan. On tosi kiva olla täällä ja tosi kiva, että jaksatte olla vielä täällä paikalla. Teillä on ollut aika pitkä rupeama tässä kahden päivän aikana. Tosiaan mä oon Satu Jokela ja oon THL:ltä ja mä toimin tällä hetkellä tämmöisessä Finmonic-tutkimuksessa eli ulkomaista syntyperää olevien hyvinvointitutkimuksessa projektipäällikkönä, mutta tosiaan aikaisemmin olin tuossa pakolaisten mielenterveystoimien valtakunnallisessa kehittämishankkeessa eli Paloma-hankkeessa pari vuotta. Taustaltani mä oon kätilö, oon toiminut useamman vuoden pääkaupunkiseudulla kätilönä pääasiassa lapsivuoden osastolla ja sitten on nykyiseltä koulutukseltani terveystieteiden maisteri ja teen itse väitöskirjatutkimusta maahanmuuttajataustasten naisten lisääntymisterveydestä, eli aihe on mulle varsin lähellä sydäntä ja olen tosi iloinen, että sain tulla tänne tästä tärkeästä aiheesta teille puhumaan. Nämä on tosiaan nyt neuvolapäivät, mutta mun näkökulma tässä esityksessä nyt on vähän laajempi, että mulla on niin kuin sekä perhesuunnittelu että äitiys että lasten neuvolapalvelut tässä mun esityksessä, että tulee vähän semmoinen kokonaisvaltaisempi kuva tästä aiheesta, että miten näitä, sanoisinko ihan erityisen haavoittuvassa asemassa olevia perheitä ja lapsia voidaan tukea. Mun mielestä nämä edelliset esitykset tuossa lounaan jälkeen aika hyvin pohjusti tätä asiaa ja sitä merkitystä, että miten tärkeä se näiden perheiden tuki siellä neuvolassa ja muissa perhepalveluissa on. Että he tulevat sellaisista oloista, että varmaan jokainen meistä voi kuvitella, että se on niin kuin erittäin vaikea tilanne sekä perheelle että lapsille, riippuen tietysti lapsen ikätasosta, että miten paljon hän pystyy ymmärtämään tilannetta, mutta pakolaisuus on varmasti yksi kuormittavimmista asioista, mitä nyt voidaan ajatella ihmisen elämässä tapahtuvan. Mun esityksessä mä nyt ihan pikkasen taustatan tätä asiaa. Mä en tiedä, miten hyvin te tiedätte tämänhetkistä turvapaikanhakija- tai pakolaistilannetta. Ihan pikkasen taustatan sitä tai päivitän sitä ja sitten myöskin näytän ihan muutamalla slaidilla THL:n tutkimuksesta tähän pakolaisuuden kuormaan liittyvistä tekijöistä joitakin tuloksia ja sitten käyn läpi niitä keinoja, mitä siellä neuvolassa ja muissa perhepalveluissa voidaan hyödyntää sitten näiden perheiden tueksi. Ja sitten minulla on aika laajasti koottuna erilaista tietoa ja työkalua tuonne esityksen loppuun, jota voitte myöhemmin sitten käydä tarkastelemassa, että nämä esitykset on jaettavina tämän päivän päätteeksi. No, turvapaikkahakija päätökset on tässä suoraan tuolta Migrin eli Maahanmuuttoviraston sivuilta nyt kuvaksi teille laitettu, mutta tämänhetkinen tilanne on se, että kansainvälistä suojelua on viimeisen vuoden aikana Suomesta hakenut alle 5000 henkilöä, eli se on huomattavasti vähemmän kuin silloin niin sanotun pakolaiskriisin aikaan vuonna 2015-2017. Et aika lailla niin kuin samaan tilanteeseen ollaan päädytty kuin silloin ennen vuotta 2015, että yleensä ne hakijamäärät on ollut noin 3-4000 hakijaa vuosittain. Ja Suomen vuosittainen pakolaiskiintiöhän on 750 henkilöä ollut vuodesta 2001 alkaen. Et silloin ihan pahimman turvapaikkakriisin aikaan sitä kiintiötä nostettiin, mutta nyt jälleen on sit siinä 750. Mutta toki on oletettava, että ei tämä tilanne tule pysymään näin rauhallisena aina, että konfliktit maailmalla jatkuu ja ympäristön tilanne tulee aiheuttaa sen, että meille tulee kyllä ilmastopakolaisia Eurooppaan, että ei ole oletettavaa, että tilanne säilyy tämänkaltaisena jatkuvasti. No, turvapaikanhakijoiden profiili on ollut aika erilainen tänä vuonna aikaisempiin vuosiin verrattuna. Elokuun loppuun mennessä turvapaikanhakijoista noin kolmasosa oli venäläisiä, että se on aikaisemmin ollut huomattavasti pienempi määrä. Ja sen sijaan sitten Irakista, Syyriasta ja Somaliasta tulijoita on ollut huomattavasti vähemmän kuin aikaisempina vuosina. Ja kiinnostavaa tässä on se, että perheitä on tullut enemmän kuin aikaisempina vuosina. Ja myös naisten osuus on kasvanut, eli nyt tänä vuonna niin 40% turvapaikanhakijoista on ollut naisia, että aikaisemmin
vuosina 2015-2016 ollut noin 20% naisten osuus. Mutta sitten turvapaikanhakijalasten määrä on Migrin mukaan vähentynyt, eli vuosina 2015-2017 niin jopa noin 11 000 lasta haki Suomesta turvapaikkaa, ja viimeisen vuoden aikana alle 18-vuotiaista lapsista niin 1500 on vaan hakijoita tällä hetkellä, että se on hiukan kummallisen kuuloista, että mistä johtunee. No, kuten tiedetään, niin pakolaistaustaiset kuin kaikki Suomeen tulevat maahanmuuttajat on hyvin heterogeeninen ryhmä, että heitä ei voida niin kuin ajatella yhtenäisenä ihmisryhmänä, mutta tiedetään, että se pakolaisuus totta kai kuormittaa ihmistä. He ovat voineet kokea siellä lähtömaassa ja pakomatkan aikana turvattomuutta ja vakavia traumoja, kuten noin meidän maamututkimuksenkin tulokset osoittaa, joita kohta teille näytän. Pakomatkat on tällä hetkellä aika pitkiä. He voivat olla pakomatkalla vuosia ja siellä tapahtuu kauheuksia niin aikuisille kuin myös lapsille. He joutuvat seksuaaliväkivallan uhreiksi, ihmiskaupan uhreiksi, tulevat huijatuksi, kokevat väkivaltaa. Ne voivat olla hyvin, hyvin traumaattisia ne pakomatkatkin. Ja näistä traumaattisista kokemuksista niin siellä lähtömaassa kuin sitten siellä pakomatkan aikana, niin ihmisten voi olla hyvin vaikea luottaa viranomaisiin. Sillä monissa maissa, jotka on tällä hetkellä konfliktitilanteessa, niin viranomaiset ovat osa sitä järjestelmää, joka saattaa esimerkiksi osallistua kiduttamiseen. Eli voi olla hyvin vaikea meidän täällä viranomaisten ja terveydenhuollon ammattilaisten saada sitä luottamusta näihin ihmisiin, joka on varsin ymmärrettävää sitten, kun heidän tarinoitaan kuulee. Eli sitä epävarmuutta koetaan myös Suomessa, ja nämä turvapaikkaprosessit on myös pitkiä, että he odottaa pitkään turvapaikkapäätöstä, ja se on hyvin, hyvin kuormittavaa ihmiselle elää siinä epätietoisessa tilanteessa. Maamututkimus toteutettiin vuonna 2010-2012 THL:llä, ja siinä otokseen kuului venäläisiä, somali- ja kurditaustaisia henkilöitä, ja tämän tutkimuksen mukaan kurditaustaisista henkilöistä miehistä yli 80% ja naisista yli 70% oli kokenut jonkun järkyttävän tapahtuman kotimaassaan, ja somalitaustaisistakin naisista lähes 70%. Ja tässä järkyttävällä tapahtumalla tarkoitetaan esimerkiksi sodan keskellä elämistä, kuoleman näkemistä, kidutuksen tai seksuaaliväkivallan kohteeksi joutumista tai jotain muuta vastaavaa hyvin järkyttävää on tapahtunut. Lisäksi ajankohtaisista vakavista masennus- ja ahdistusoireista tämän maamututkimuksen aikaan kärsi lähes 50% kurditaustaisista naisista. Mä en nyt tässä omassa esityksessä puhu juuri tästä Paloma-hankkeesta, jossa olin mukana, jonka käynnistymisen taustalla oli sekä nämä THL:n tekemien tutkimuksen tulokset että se ajankohtainen pakolaiskriisi Euroopassa ja Suomessa. Mutta tämä mun esityksen sisältö pohjautuu paljon siihen työhön, mitä Paloma-hankkeessa on tehty. Eli siinä ollaan kirjoitettu valtava käsikirja erilaisten eri alan ammattilaisten yhteistyönä pakolaisten mielenterveyden tukeen Suomessa. Kiitos, Tuovi on ollut siinä myös mukana. Ja siellä on ihan valtavasti asiaa pakolaisten mielenterveyteen liittyen, ja tämä äitiys- ja perhepalvelut, lisääntymisterveyspalvelut on niin kuin yksi osio siitä, johon olen nyt tähän esitykseen sitten ottanut mun mielestä keskeisiä asioita mukaan. No, sitten mennään vähän lähemmin näihin neuvolan ja muiden perhepalveluiden teemoihin. Eli otin tässä joitakin lukuja siitä, että minkälaisia nämä naiset Suomessa, jotka ovat muualta meille tulleet, niin ovat.
Suurimmat naisten taustamaaryhmät on EU:n ulkopuolelta olevat, on siis Venäjältä eli entisestä Neuvostoliitosta myös ja Somaliasta ja Irakista. Ja sitten EU:n sisältä meille tulee eniten Virosta naisia. Ja suurin osahan heistä on lisääntymisiässä olevia naisia. Ja tiedetään, että erityisesti pakolaisina ja turvapaikanhakijoina maahan tulleiden määrän tämä voimakas kasvu pitäisi huomioida meidän terveydenhuollossa. No, tämä näkyy sitten myös meidän tilastoissa, eli ulkomaalaistaustaisten synnyttäneiden osuus on meidän kokonaishedelmällisyydestä suurentunut vuosien 90-2016 välisenä aikana ollen tällä hetkellä noin 13% koko maan synnytyksistä. Sen lisäksi me tiedetään ihan tutkimusten perusteella, että ulkomaalaistaustaisilla naisilla on kohonnut riski raskauteen ja synnytykseen liittyviin ongelmiin. Esimerkiksi korkeampi äitikuolleisuus, enemmän varhaisia keskenmenoja ja sikiökuolemia myös. Ja tiedetään myös, että joillakin Suomeen tulevista naisista on erityinen riski seksuaali- ja lisääntymisterveyttä vaarantaviin tapahtumiin siellä lähtömaassa. Ja yksi naista on esimerkiksi tämä tyttöjen ja naisten ympärileikkaus, eli FGM ja muu väkivalta. Ja yksi naista esimerkiksi tämmöinen niin sanottu kunniaan liittyvä väkivalta. No, mä halusin nyt tämän ympärileikkauskysymyksen nostaa tähän esitykseen, koska mun mielestä se on yksi ihan keskeinen asia liittyen pakolaistaustaisten naisten lisääntymisterveyteen. Eli sillähän tarkoitetaan kaikkia niitä kulttuurisista tai muista ei-hoidollisista syistä tehtäviä toimenpiteitä, jotka jollain tavalla liittyy sen naisen ulkoisten sukupuolielinten vahingoittamiseen, osittaiseen tai täydelliseen poistamiseen. Ja sitä esiintyy erityisesti Afrikassa ja Lähi-idässä, mutta myös laajasti muualla maailmassa, esimerkiksi Aasian alueella, Indonesiassa, Malesiassa ja Thaimaassa. Ja nyt sitten tämän kansainvälisen muuttoliikkeen lisääntyessä niin näitä ympärileikattuja tai sen uhan alla olevia tyttöjä ja naisia asuu ihan ympäri maailmaa, ja yhä enemmän heitä on myös meidän terveydenhuollon palveluissa asiakkaina. No, THL:n turvapaikanhakijoiden alkuterveystarkastusta kehittävässä hankkeessa, eli tämmöisessä TERTTU-hankkeessa, on tänä vuonna tutkittu yhteensä jo 500 turvapaikanhakijaa, ja tämä tutkimus jatkuu vuoden loppuun, joten nyt alustavana tuloksena voidaan sanoa, että reilu kolmasosa aikuisista on näistä tutkituista ympärileikattuja. Ja tässä on tutkittu siis sekä, tai kysytty tästä ympärileikkauksesta sekä miehiltä että naisilta, että vielä ei niin kuin ole erikseen sukupuolen mukaan näitä tuloksia, mutta tosiaan tässä vaiheessa niin kolmasosa aikuisista on tämän tutkimuksen mukaan ympärileikattu. Ja näitä 17-vuotiaita, eli näitä nuorempia, on TERTTUssa tutkittu elokuussa vasta 25 henkilöä, ja heistäkin 40% on ympärileikattu. Ja 7-12-vuotiaista lapsista niin neljäsosa on leikattu, ja heitä oli 43 lasta tässä vaiheessa. Ja sitten ihan näistä pienimmistä lapsista niin vajaa viidesosa on ympärileikattu, ja tässä TERTTU-aineistossa heitä on nyt toistaiseksi 64. No, FGM on yksi väkivallan muoto, ja ihan maailmanlaajuisesti sitä pidetään ihmisoikeuksia loukkaavana perinteenä, ja WHO sen tuomitsee, ja samoin se on Suomen lain mukaan rangaistava teko. Ja me olemme kansainvälisin sopimuksin sitouduttu estämään ja edistämään naisten ihmisoikeuksia ja ehkäisemään tätä naisiin kohdistuvaa väkivaltaa. Ihan nyt näillä hetkillä vuodenvaihteen jälkeen valmistuu uusi FGM:n toimintaohjelma, ja se tulee löytymään tuolta THL:n julkarista julkaisupalvelusta, ja suosittelen erittäin lämpimästi, että tutustutte tähän toimintaohjelmaan sitten, kun se siellä verkosta löytyy. Mulla on linkki tuonne meidän aihesivuille muun muassa, jossa ihan varmasti tästä sen julkaisusta sitten tiedotetaan.
FGM:n vastainen työ kuuluu meille kaikille ammattilaisille, niin vastaanottokeskuksissa kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelussa toimiville ja lastenneuvoloissa, päivähoidoissa, kouluissa, oppilaitoksissa ja sosiaalityössä. Ja hyviä tämmöisiä puheeksi ottamisen paikkoja on esimerkiksi ennen raskautta ja raskauden ja syntymän ja synnytyksen jälkeisenä aikana erilaiset terveystarkastukset ja tapaamiset, joissa keskustellaan naisen ja tai perheen kanssa. Ja on tosi tärkeää, että ammattilaiset ovat tietoisia tästä perinteestä ja saavat siihen koulutusta ja perehdytystä. Tuossa on yksi linkki tuohon, minkä saatte jälkeenpäin jaettavasta diasta avata, mutta siellä on tuosta polku ympärileikkauksen ehkäisystä tämmöinen materiaalipaketti, ja nyt on juurikin julkaistu tämmöinen verkkokoulutus ammattilaisille, joka löytyy myöskin tuolta linkeistä mulla lopussa. Käykää ihmeessä tutustumassa myös siihen. Nyt mä en tämän aikataulun vuoksi ehkä tämän enempää puhu FGM:stä, mutta mä jätän nämä diat tosiaan jaettavaksi, niin käykää ihmeessä tutustumassa. No sitten näistä turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten perhesuunnittelu äitiys- ja lastenneuvolapalveluista, eli ovat kaikille lakisääteisiä palveluita, ovat ja niihin on oikeutettu ja kaikki raskaana olevat ja alle kouluikäiset. Ja ehkäisypalvelut kuuluvat myös kaikille, sillä niiden katsotaan olevan ihan välttämättömiä terveydenhuollon palveluita. Paperittomilla on oikeus kiireelliseen hoitoon, ja myös synnytys katsotaan kuuluvaksi kiireelliseksi hoidoksi, ja kunnilla on mahdollisuus omalla päätöksellä tarjota paperittomille laajempia palveluita myös, että esimerkiksi Helsinki ja Espoo ja Vantaa on tehnyt tämän päätöksen. No, kuten tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin tämä turvapaikanhakuprosessi ja pakolaisuus ja paperittomuus ovat niin kuin kuormittavia tekijöitä kyllä vanhemmuudelle ihan varmasti. Mutta toisaalta pitää muistaa, että näillä lapsilla ja perheillä on myös paljon voimavaroja ja selviytymiskykyä, että he eivät ole pelkästään uhreja, että he ovat myös niin kuin kyvykkäitä jatkamaan elämää täällä uudessa maassa, jos heille siihen annetaan mahdollisuus ja sitä tuetaan. Mä en ehkä lue nyt näitä kaikkia, kun nämä on jo osittain tullut sanottua, mutta on siis tärkeää tiedostaa se pakolaisuuden aiheuttama kuorma ja huomioida se siellä palveluissa ja erityisesti sitten siellä naisten kohdalla lisääntymisterveyteen liittyvissä palveluissa, niin huomioida ne riskit, jotka liittyvät siihen ihmisen taustaan ja selvittää se, että mistä se ihminen tulee, mitä hän on kokenut, mikä hänen tilanne on tällä hetkellä ja kysyä niitä kysymyksiä, joiden avulla mahdollisesti päästään sitten jäljille ja luodaan sitä luottamusta siihen ihmiseen, että hän uskaltaa kertoa. Huomioiden se, että sen luottamuksen saaminen voi viedä aikaa. No, ehkäisy- ja perhesuunnittelupalveluista voisin ehkä nostaa niin kuin yhdeksi tärkeäksi huomioksi sen, että seksuaali- ja lisääntymisterveyteen eri kulttuureissa liittyy paljon uskomuksia ja tapoja. Esimerkiksi ehkäisyyn voidaan suhtautua niin kuin kielteisesti ja naisilla ei välttämättä ole tietoa omaan kehoon niin kuin liittyvästä oikeudesta. Ja tämän vuoksi heillä on niin kuin tarve saada siihen tukea ja neuvontaa ja ohjausta. Ja yksi kysymys on tietysti tämä ympärileikkausperinne ja myöskin ihan tämä poikien ei-lääketieteellinen ympärileikkausperinne on sellainen asia, josta on puhuttu myös viime aikoina. Eli siihenkin olisi hyvä kiinnittää huomiota, että myös poikalapsilla on oikeus oman kehon koskemattomuuteen. No, tähän on koonnut joitakin asioita, joita on tärkeää huomioida siellä palveluissa. En lähde niitä nyt ehkä lukemaan, mutta tärkeää on tosiaan huomioida se, että siellä voi olla tapahtunut ihmiselle kauheuksia siellä lähtömaassa tai sen pakomatkan aikana, jotka olisi tärkeää pyrkiä selvittämään
ja tarjota ihmiselle apua. Tuossa Paloma-käsikirjassa meillä on aika kattavasti koottu niitä tuen antamisen mahdollisuuksia, keinoja, erilaisia työkaluja tunnistamiseen ja auttamiseen. Käykää ihmeessä tutustumassa. Tässä joitakin nostoja sieltä. Tuossa jo aikaisemmassa esityksessä tulikin tosi hyvin mun mielestä sanottua se, että mitä siellä äitiysneuvolapalveluissa ensikäynnillä tapahtuu ja miten siellä pystytään niin kuin tukemaan myös niitä erityisryhmiä. En ehkä lähde toistamaan sitä, kun se tuli jo sanotuksi, mutta mun mielestä nämä ihmiset on juuri niitä erityisryhmiin kuuluvia äitejä, perheitä ja lapsia, joiden kohdalla niin kuin tämä tuen tarve usein on korostunut ja se moniammatillisen työn tarve on niin kuin tärkeää, koska heillä on usein niin kuin hyvin monitasoisia ongelmia ja monenlaisten palveluiden tarvetta, jolloin se ammattilaisten välinen yhteistyö ja se sujuva kommunikaatio korostuu. Tuossa oli joitakin noita suositeltuja työkaluja ja menetelmiä, jotka on myös siellä Paloma-käsikirjassa mainittu. Tutustukaa niihin jälkeenpäin. Ja niin kuin sanoin, niin on tärkeää tunnistaa ne haavoittuvaan ryhmään kuuluvat naiset, sillä tiedetään tosiaan, että heidän raskauteen ja synnytykseen liittyy erityisiä riskitekijöitä ja heidän tukeen on myös erilaisia menetelmiä, malleja ja työkaluja olemassa ja kannattaa hyödyntää niitä ja muiden ammattilaisten osaamista, jotka on niin kuin erikoistuneet näiden erityisen haavoittuvassa ryhmissä olevien esimerkiksi ihmiskaupan uhrien auttamiseen. Et Suomessa tehdään tosi paljon hyvää työtä, jota valitettavasti ei aina niin kuin tiedetä ja tunnisteta. Siihen ollaan yritetty tässä Paloma-käsikirjassa nyt vaikuttaa, että asiat tulisivat meidän kaikkien ammattilaisten tietoon. Perhevalmennuksesta puhuttiin myös siinä edellisessä esityksessä, ja se on myös tässä niin kuin musta tosi tärkeä juttu, että he pääsevät perhevalmennukseen, ja heille mahdollisuuksien mukaan sitten räätälöidään niitä sisältöjä, tai ehkä ainakin varmistetaan se ymmärtäminen siinä mielessä, että käytetään meidän tulkkipalveluita, käytetään eri kielille käännettyjä loistavia materiaaleja, muodostetaan ehkä pienryhmiä, jossa on useampaan samaan kieliryhmään kuuluvia, tuodaan sinne ryhmään samasta kulttuurista olevia ihmisiä kertomaan heidän kokemuksistaan. Ja on tosi tärkeää, että heille niin kun kerrotaan tästä meidän palvelujärjestelmästä, siitä minkälaisia palveluja on raskaana oleville synnyttäville lapsiperheille olemassa. Tämä meidän palvelujärjestelmä voi olla hyvin vieras ja näyttäytyä hyvin sekavana, eikä aina ymmärretä, että mistä sitä apua saa, kun sitä tarvitsee. Ja ihan lähtien siitä, että miten lähdetään synnytyssairaalaan, miten sinne löydetään, niin on tärkeää kertoa äidille ymmärrettävästi ja myöskin isälle tai sille tukihenkilölle, koska jos ei tiedä, minne lähteä, kun synnytys käynnistyy, niin se aiheuttaa turhaa huolta ja niin kuin stressiä siinä odotusvaiheessa. Ja on ihan merkittävä hyvinvointia lisäävä tekijä, kun tietää, että on turvallisissa käsissä sitten, kun vauva syntyy. Myös kotikäynnistä oli siinä aikaisemmassa esityksessä, niin en lähde toistamaan sitä. Se, mikä tuossa Paloma-hankkeessa on tullut esille, niin on se, että nämä vanhemmat tarvitsevat usein hyvin semmoista konkreettista neuvoa siihen vanhemmuuteen. Ja he tulevat usein kulttuureista, joissa ei niin kuin tiedetä esimerkiksi unen ja levon ja ravitsemuksen ja leikin ja lapsen niin kuin kehitykseen liittyvien tämmöisten perustarpeiden niin kuin merkitystä. Ja he voivat kaivata siihen niin kuin erityistä tukea ja apua. Ja myös tähän on olemassa ihan hyvää valmista materiaalia, jota voitte hyödyntää.
Ja ihan tämmöisiinkin asioihin, että mistä saa apua, kun lapsi sairastuu, mihin silloin ollaan yhteydessä, mitkä on sellaisia oireita, että voi odottaa seuraavaan päivään, milloin pitää lähteä heti. Niin tämmöiset aiheuttaa niin kuin vanhemmissa huolta ja kysymyksiä. Ja on hyvä kertoa heille, että mistä he saa silloin neuvoa ja ohjausta. Jonkin verran tässä taas nostettu näitä tärkeitä asioita mun mielestä, mitä siellä Palomassa tullut esille, mutta en lähde niitä kaikkia lukemaan, kun aika uhkaa loppua ja vielä olisi jotain sanottavakin. Joo, tuossa oli koottuna musta aika hyvin niin kuin samoja asioita, mitä siihen edelliseenkin esitykseen oli nostettu, eli niitä tukemisen keinoja, millä nämä ihmiset pääsee palveluihin ja miten tota heidän niin kuin vanhemmuuteen kasvua voidaan tukea. Musta jotenkin hienosti oli saatu samoja asioita nyt löydettyä. Ja tosiaan se lapsen tuen tarpeen tunnistaminen on tärkeää ja sen avun tarjoaminen ihan samalla tavalla kuin kaikille muillekin lapsille. Toki tunnistamisessa saattaa olla haasteita, kun tullaan eri kulttuureista, niin se niin kun voi olla vaikeampaa ymmärtää sitä lapsen toimintaa, kun se ei ole aina ihan samanlaista kuin mihin me ollaan totuttu, mutta siihenkin on olemassa apua ja tukea ja niitä mittareita ja erilaisia lomakkeita voidaan niin kuin soveltuvin menetelmin käyttää, mutta ehkä nämä niin kuin joskus on sellaisia, että niistä tarvii vähän semmoista joustavuutta ja moniammatillista yhteistyötä ja konsultaatiota, että päästään selville, että mistä tässä voisi olla kyse. Ja sitten se, mikä minusta on tärkeää huomioida, on se, että usein ne turvapaikanhakijalasten ongelmat liittyy ihan siihen sen hetkiseen elämään ja tilanteeseen, ei niinkään siihen kulttuuriin tai aikaisempiin traumoihin. Siinä on myös muutama työkalu teille tutustuttavaksi sitten jälkeenpäin. No, lasten oikeuksista on myöskin tuossa jo aikaisemmin tullut maininneeksi. En ehkä lähde niitä tästä toistamaan, mutta on tärkeää kertoa Suomen laista ja siitä, että mikä täällä on niin kuin kiellettyä ja sallittua, esimerkiksi kurittamiseen tai just tähän ympärileikkaukseen liittyvät asiat nyt on semmoisia, mitkä niin kuin on musta aika tärkeitä. Ja ymmärtää se, että nämä vanhemmat ei välttämättä niin kuin tunne sitä meidän järjestelmää ja sitä, että me halutaan auttaa ja tukea, ei niinkään, niin kuin, että me haluttaisiin rankaista heti ja heti ilmoitetaan poliisille tai lastensuojelu, että kerrotaan, että miksi mun pitää toimia näin, miksi mun on ilmoitettava tästä eteenpäin ja miten me voidaan niin kuin auttaa ja tukea. Että lastensuojelukin voidaan niin kuin kokea hyvin semmoisena niin kuin negatiivisena ja pelottavana asiana ja semmoisen niin kuin vanhempien kasvatuksen puuttumisena eikä niinkään niin kuin auttamiskeinona, jos ei sitä osata heille ymmärrettävästi selittää, että miksi me tarjotaan tätä tukea ja apua teille. Ja toki se, mikä on tullut näissä aikaisemmissa esityksissä, että jos sillä vanhemmalla on mielenterveysongelma, niin on tosi tärkeää myös kiinnittää huomiota siihen lapsen tuen tarpeeseen. Se vaikuttaa siihen koko perheeseen, kun yksi vanhempi tai molemmat vanhemmat oireilee. Ja näillä turvapaikanhakijoilla ja pakolaisilla on niin paljon sitä mielenterveyden kuormaa, että varmasti koko perhe usein saattaa olla avun tarpeessa. En nyt lähde tähän mielenterveysongelmien tunnistamiseen, mutta ymmärrätte varmaan, että kun ihmiset tulevat hyvin eri kulttuureista, jossa tämä koko mielenterveys voi käsitteenä olla täysin vieras ja näistä asioista ei ole totuttu puhumaan ja niihin suhtaudutaan aika mystisenä asiana, niin niiden sanoittaminen voi olla tosi vaikeaa ja vaatii ammattilaiselta kyllä luovuutta ja joustavuutta ja semmoista niin kuin ymmärrystä molemmin puolin ja asioiden niin kuin selittämistä hyvin niin kuin sillä tavalla joustavasti, että me täällä ajatellaan näin ja teidän kulttuurissa ajatellaan näin ja mistä sä ajattelisit, että tämä tilanne sun kohdalla johtuu, mistä nämä oireet voisi johtua. Esimerkiksi just nämä somaattiset oireet on hyvin yleisiä, erilaiset vatsa- ja pääkivut muun muassa, jotka niin kuin
totta kai voi olla todellisia somaattisia oireita, mutta myös ihan tämmöisiä niin kuin henkiseen pahoinvointiin liittyviä. Paloma-käsikirjan saatte ladata ihan ilmaiseksi THL:n julkaisupalvelusta. Se löytyy sieltä ja sen voi myös tilata netistä, jos haluaa mieluummin selata tuota paperista versiota. Ja täällä mun esityksen lopussa on tosiaan lukuisia näitä työkaluja, mitä voitte käydä sitten katselemassa jälkeenpäin. Ja tuossa on noi meidän aihesivut, mistä löytyy tämä kaikki materiaali myöskin ja paljon muuta. Kiitoksia. Kiitos Satu. Ja nyt kysymyksiä, kommentteja. Onko kysyttävää, kommentoitavaa? Onko siellä yksi käsi ylhäällä? Oli se käsi. Onko tämä nyt? On. Koko ajan pitää. Okei, minua on pakko kommentoida tähän ympärileikkaussanaan, kun tässähän nyt on kaksi asiaa sekoitetaan. Vain mies voidaan ympärileikata. Ja sitä on tehty Abrahamista lähtien ja sitä tehdään edelleen eri maissa. Lähimaa on Ruotsi, Suomessakin tehdään. Ja useasti nämä maahan vierasmaasta tulleet sitten hakeutuvatkin joko Tukholmaan tai sitten Englantiin poikalapsen ympärileikkauksia. Nythän tässä on naisen silpomisesta kysymys silloin, kun puhutaan naisen sukupuolielimen kajoamisesta. Ja minua henkilökohtaisesti aina niin kuin ärsyttää, että nämä kaksi asiaa sekoitetaan, koska puhutaan täysin kahdesta eri asiasta. Eli naisen sukupuolielimiin kajoaminen ei sinne mitään järkeä, mutta poikalapsen ympärileikkauksia tehdään esimerkiksi lääketieteellisistä syistä silloin, kun esinahka on kireä. Ja itse katson, että on paljon järkevämpi tehdä se 8 päivän ikäiselle tai alle 2 kuukauden ikäiselle, jolloin lapsi ei, se voidaan tehdä ihan paikallispuudutuksessa, tosi pieni toimenpide, kun sitten, että sitä ruvetaan tekemään jollekin 5- tai 6-vuotiaalle lapselle, joka on siitä tietoinen. Ja olen itse nähnyt siis lastenklinikalla, kuinka 5-vuotias lapsi pelkää sitä toimenpidettä. Ja sitten versus se, että tämmöinen pieni vauva, jolle se tehdään, niin hän ei sitä edes tiedosta ja se paranee parissa päivässä. Että niin kuin tämä, että tämä asia sekoitetaan ja mahdollisesti sen seurauksena aiheutetaan juutalaiselle kulttuurille myöskin niin kuin negatiivisia ajatuksia. Ja tänä päivänä, kun me tiedämme, että Helsingissä juutalainen seurakunta, joka on tuossa keskustassa, niin on joutunut hyökkäyksen kohteeksi, että niin kuin olisi tosi tärkeää, että nämä asiat pidettäisiin toisistaan täysin erillään, eikä sotkettaisi. Että henkilökohtaisesti itseäni aina sattuu, kun puhutaan naisen ympärileikkauksesta, koska naista ei voi ympärileikata. Joo, kiitos tästä kommentista. Mä oon ihan samaa mieltä siinä, että nämä on kaksi täysin eri asiaa. Ja tämä termi, jota käytin, tämä tyttöjen naisten ympärileikkaus, niin tämä on ihan yleisesti käytetty termi. Sitä käytetään silpomisen sijaan ihan yleisesti. Ja se on aivan eri asia kuin pojan ympärileikkaus. Oon siitä ihan samaa mieltä. Mutta nyt otin sen esityksessä valitettavasti ajan puutteen vuoksi ehkä turhan niin kuin nopeasti esille, että ei ollut tarkoitus niin kuin mitenkään rinnastaa niitä toisiinsa, mutta kyllä meillä on Suomessa otettu kantaa poikien ei-lääketieteelliseen ympärileikkaukseen ja sen tarpeellisuuteen ja siihen, että myös pojalla pitäisi olla niin kuin oikeus siihen oman kehon koskemattomuuteen silloin, kun se ei ole lääketieteellisesti välttämätöntä. Se on ihan eri asia sitten tietysti silloin, jos se tarvitaan niin kuin fyysisistä syistä johtuen, niin totta kai ihan eri asia, mutta STM on antanut tästä oman tiedotteen, mä muistan, onko se tiedotesanalla, mutta kuitenkin siitä on STM:n virallinen ohjeistus terveydenhuollon ammattilaisille, ja siinä on niin kuin ensisijaisesti niin kuin
pointtina se, että se pojan ympärileikkaus tehtäisiin niin kuin kivuttomasti, niin kuin sanoit, ja niin kuin hygienisissä olosuhteissa turvallisesti. Et siihen niin kuin se siinä lausunnossa erityisesti on otettu nyt kantaa. Mutta mä en tiedä, onko täällä muita ympärileikkauksen asiantuntijoita, jotka voisi tähän termistöön ottaa kantaa. Siellä on Reija Klementti ainakin, joka voi... Joo, mä oon Reija Klementti THL:stä ja me siellä parhaillaan päivitetään tätä toimintaohjelmaa tyttöjen ja naisten ympärileikkauksesta. Ja se, miksi tässä alun perin on lähdetty käyttämään tätä termiä, niin on se, että kansainvälisissäkin yhteyksissä on ajateltu, että silloin kun lähestytään näitä yhteisöjä, jotka harrastavat tätä perinnettä, niin on heitä kunnioittavampaa puhua ympärileikkauksesta kuin silpomisesta. Mutta nyt kun me tätä toimintaohjelmaa päivitetään, niin ensi maanantaina taas ohjausryhmässä keskustelemme siitä, että mikä termi olisi Suomessa sopiva. Et jos mietitään niitä kansainvälisiä termejä, niin silloinhan se olisi niin kuin tyttöjen genitaalien leikkaaminen tai tyttöjen genitaalien silpominen. Mutta jotenkin nämä ei mun mielestä kauhean hyvin istu tähän niin kuin suomen kieleen. Mutta että hyviä ehdotuksia otetaan vastaan. Ja siitä olen kanssa täysin samaa mieltä, että tyttöjen ja poikien ympärileikkaus pitää erottaa toisistaan. Ja silloin kun teimme seksuaali- ja lisääntymisterveyden toimintaohjelmaa, niin väkivallan alla käsittelimme tyttöjen ympärileikkausta, mutta sitten poikien ympärileikkaus käsiteltiin kulttuurisena asiana. Ja tämä oikeastaan sen jälkeen, kun olimme keskustelleet sekä juutalaisyhteisön että muslimiyhteisön kanssa. Joo, kiitos Reija. Oliko muuta kysyttävää? Ei, kiitämme.